Hyvää keskiviikkoaamua sinulle kuulijani. Tällä viikolla kuljemme tunteiden maailmassa ja tänään pohdin pelkoa ihmisen elämässä. Pelko lienee voimakkain tunne, joka ohjaa toimintaamme ilman, että sitä edes huomaamme. Meille annetut tunteet suojaavat elämää, niin pelkokin. Lienee terve reaktio kokea pelkoa, jos kohtamme meitä kohti hyökkävän ihmisen tai metsässä vastaan kävelevän vaikkapa karhun. Muistan hyvin sen pelon tunteen, kun ensimmäistä kertaa elämässäni kävelin poliisiauton takapenkillä ajettuani ylinopeutta. Kädet hikosivat ja tärisivät allekirjoittaessani sakkolappoa ja siten tunnustaessani rikkeeni. Raamatussa törmätään pelkoon jo sen ensimmäisissä luvuissa. Kun ihminen lankesi syntiin, hänen asettui myös pelko. Ensimmäisen Mooseksen kirja 3. luku. Kun iltapäivä viileni, he kuulivat Jumalan kävelevän puutarhassa. Silloin mies ja nainen menivät Jumalaa piiloon puutarhan puiden sekaan. Herra Jumala huusi miestä ja kysyi, missä sinä olet? Mies vastasi, minä kuulin sinun askeleesi puutarhassa. Minua pelotti, koska olen alasti ja siksi piilouduin. Tuo pelko on tervettä pelkoa, Herran pelkoa. Kyse on syvästä kunnioituksesta, sen tunnustamisesta, että Jumala on. Sananlaskuissa on useita kohtia, missä kuvataan Herran pelon merkitystä. Esimerkiksi sananlaskujen 9. luvussa. Herran pelko on viisauden alku, pyhän tunteminen on ymmärryksen perusta. Tai 14. luvussa. Herran pelko on vankka varustus, jälkipolvillekin se suo turvan. Ajattelen, että kyse on nöyryydestä, siitä, että tunnustaa oman kokoisen paikkansa Herran edessä. Mutta on muunkinlaista pelkoa. Millaista oli Pietarin pelko, kun hän kielsi Herramme? Hänhän oli aiemmin vakuuttanut uskollisuuttaan Jeesukselle, kuten Markus kirjoittaa 14. luvussa. Silloin Pietari sanoi hänelle, vaikka kaikki muut luopuisivat sinusta, minä en. Jeesus vastasi, totisesti tänään, tänä yönä, ennen kuin kukko kahdesti laulaa, sinä kolmesti kiellät minut. Ja juuri näin hän sitten kävi. Mikä olikaan se ulkoinen paine, jota Pietari koki väkijoukossa? Sinäkin olit tuon nasaretilaisen kanssa, tuon Jeesuksen. Tämä mies on samaa joukkoa. Sinä olet varmasti samaa joukkoa, olethan sinäkin galilealainen. Ja sitten kukko lauloi ja lauloi toisen kerran. Ja Pietari puhkesi itkuun. Kuinka usein löydämmekään itsestämme Pietarin yrittäessämme pelastaa nahkamme, ollaksemme hyväksytty ja niin edelleen. Kuinka usein itse olenkaan suostunut johonkin tehtävään vähän vastentahtoisesti, kun itse asiassa olen vähän pelännyt, että miten toiset reagoivat, jos kieltäydyn. Psalmeissa on useita kohtia, missä kuvataan, miten turvautuminen Herraan auttaa pelon voittamisessa. David kirjoittaa psalmissa 118, kun Herra on minun kanssani, en minä mitään pelkää, mitä voisivat ihmiset silloin. Samoin kuin Jeesus kohtasi ja paransi ihmisiä, hän usein sanoi, että älä pelkää. Esimerkiksi Luukkaan evankeliumin 8. luvussa Jeesus sanoo, mutta kun Jeesus kuuli tämän, hän sanoi esimiehelle, älä pelkää, usko, niin hän pelastuu. Ja sitten tämä hyvin lohduttava ja rohkaiseva Herran sana Johanneksen evankeliumista. Minä jätän teille rauhan, oman rauhani minä annan teille, en sellaista, jonka maailma antaa. Olkaa rohkeat, älkää vaipuke epätoivoon. Ystäväni, levollista ja rauhallista keskiviikkoa sinulle.